niin se on tosi ylimielistä käydä niin tota, laittamassa ja kuva kommentteihin. Että... Mutta meidän kommentteihin ei voi laittaa mitään tuommoista, koska me ollaan niinku meitä. Se on kyllä sama mieltä. Meidän kuvaajakin on varmaan hyppänyt jossain kympistä, että mä en leiju yhtään, mutta onhan se aika kova juttu. Niin. Se ei ole niin kuvempaa maailmassa. Kato vaikka kuvaa ja tota kuvaa. Eikö se olekin komea? Niin. Pakko myöntää kyllä. By the way, eikö mä ollutkin komea tässä kuvassa? Bye bye.